Eli tervetuloa tähän päivätilaisuuteen kaikille tasapuolisesti ja kaikille, ketä kuuntelee tätä jälkikäteen sitten. Ja vastuussa meillä on tosiaan, mä oon Sakari Salminen, vastuussa musiikissa on Kari ja Soile Salminen ja sitten saarnaa Timo Juntunen ja miksaa Kari Matikka. Ja ajattelin, että ihan perinteisesti alkurukouksella aloitetaan. Tässä on kaikenlaisia aiheita, nyt kun ollaan huomattu. Ja otetaan samalla vielä, tässä on toi muistilappukin, niin tuon Korosen Viktorin puolesta voidaan vielä rukoilla, vaikka tilanne on jo tällä hetkellä parempi. Parempia hän on toipumassa vuodeosastolla, mutta muistetaan vielä silti. Ja kiitos isä, että me saadaan tänä päivänä kokoontua täällä yhdessä ylistämään sun nimeäsi ja kuulemaan, Herra, sun sanas opetusta. Avaa, Herra, meidän korvat kuulemaan, mitä sulla on meille puhuttavaa tänään. Ja oikein erityisesti tällä hetkellä tahdon tuoda sun eteesi meidän sisaret ja veljet tuolla Ukrainassa, mitä he kaikkea joutuu kokemaan läpi. Anna, Herra, heille todella kestävyyttä ja voimaa siellä ja auta, että he vois pitää ovet auki seurakunnissaan, kun varmasti tulee paljon nyt apua pyytäviä sinne. Auta, että siellä olisi herätystä, ihmisiä saisi tulla tuntemaan, Herra, sinut, ainoa Jumalan. Anna, Herra, viisautta kaikille päättäjille ympäri maailmaa ja tehtäisiin oikeita ratkaisuja, Herra. Siunaa myös kaikki niitä sotilaita, ketkä siellä on. Herra, siunaa myös venäläisiä. Anna heillekin viisautta tässä tilanteessa. Herra, kiitos, että sä oot kaikkivaltias ja saadaan uskoa kaikki sun käsissä. Meidän turva ja toivo saa olla yksin sinussa. Herra, mä tahdon vielä erityisesti tuoda Korosen Viktorin sinun eteesi ja viettoi toipuminen loppuun asti. Herra, kiitos, että oot häntä todella auttanut. Kiitos, että hän saa kiittää siitä yksin sinua. Kiitos, että oot antanut niille hoitajille ja lääkäreille siellä viisautta hoitaa. Ja Herra, siunaamaan meitä tämä päivätilaisuus. Aamen. Sitten seuraavaksi olisi kaksi laulua. Ja sitten semmoinen yhteisluku 3-4-9, kun on turva Jumalassa. Kari ja Soile Salminen tulee esittämään, laulamaan. Mikä on se ajan henki, isänäksi päässyt renki, jonka suuren pillin mukaan täällä tanssittava on? Ajan henki meille määrää, mikä oikein on ja väärää, eikä epäillä saa kukaan, se on vastustamaton. Totuus löytyy vaikka mistä, uuden ajan temppelistä. Mitä teetkin, ei se haittaa, kaikki muutkin tekee niin. Markkinoiden alttarille, työn ja rahan jumalille. Moni sielunsakin laittaa sydämensä kahleisiin. Valtakunnassa kaikki hyvin, vanha vartija huutaa silmin hämärtyvin. Näkemättä, mistä hyökkää vihollinen armoton. Minne joutuu se valtakunta, jonka paimenetkin nukkuu syvää unta. Näkemättä, huomaamatta, mikä hetki työstä on. Voima löytyy sisältäsi, toteuta vain itseäsi. Ajan henki lupaa sille, joka etsii Jumalaa. Maista rohkeasti tästä kielletystä hedelmästä, rakkautta kaipaaville. Ajan henki tarjoaa. Kuka rikkoi lahjan parhaan, kuka pääsee
asti käärmeen tarhaan. Täällä eivät mies ja nainen enää löydä toisiaan. Eikä lapsikaan saa olla enää hiekkalaatikolla. Aikuiseksi pienokainen kasvaa ennen aikojaan. Lautakunnassa kaikki hyvin, vanha vartija huutaa silmin hämärtyvin. Näkemättä, mistä hyökkää vihollinen armoton. Minne joutuu se valtakunta, jonka paimenetkin nukkuu syvää unta. Näkemättä, huomaamatta, mikä hetki työstä on. Onko täällä vielä niitä, joille valheet eivät riitä? Kuka yötä rohkeasti soiduillansa valaisee? Onko vielä pasunoita, valtakunnan vartioita, jotka aamun koittoon asti muurin päällä taistelee? Pelkään huomispäivää, kun mistään en varma olla voi. Vaikka kauas en nää, tiedän matkaani pää, ja suuntaani on luoja muuttumaton. Ja me uskomme tulevaisuuteen, sillä uskomme vapahtajaan. Jeesus rauhan tuo levottomuuteen, aina turvata voin Jumalaan. Rauha ei synny ihmisvoimiin, ei lopu väkivaltaisuus. Siksi toivomme on luoja muuttumaton, ja me uskomme tulevaisuuteen, sillä uskomme vapahtajaan. Jeesus rauhan tuo levottomuuteen, aina turvata voin Jumalaan. Puolestamme kuollut, lahjaksi saimme elämään. Suuri uutinen tää, kaipaa levittäjää. Meidät kutsunut on luoja muuttumaton, ja me uskomme tulevaisuuteen, sillä uskomme vapahtajaan. Rauhan tuo levottomuuteen, aina turvata voin Jumalaan. Ja me uskomme tulevaisuuteen, sillä uskomme vapahtajaan. Jeesus rauhan tuo levottomuuteen, aina turvata voin. Ja sitten yhteislaulu oli 3-4-9. Kun on turva Jumalassa, turvassa on paremmassa. Kuin on tähti taivaalla, lintu emon siven alla. Kuin on tähti taivaalla, lintu emon siven alla. Herra seuraa kunnassansa, aina hoitaa lapsiansa. Armonsa hän heille antaa käsillään.
Kristuksesta, Herran kansa Jumalasta, maan hyvän voi nojamme, sanansa on voimanamme. Maan hyvän voi nojamme, sanansa on voimanamme. Käykö myöten taikka vastaan, eipä isä hylkää lastaan. Herra ohjaa parhaaksemme kaikki vaiheet päiviemme. Herra ohjaa parhaaksemme kaikki vaiheet päiviemme. Mä ajattelin lukea tähän alkuun semmoisen psalmi 46, korahilaisten laulu korkeassa äänialassa. Jumala on meidän turvamme ja väkevyytemme, varma apumme hädän hetkellä. Sen tähden emme pelkää, vaikka maa järkkyisi ja vuoret sortoisivat merten syvyyksiin. Vaikka merten aallot pauhaisivat ja kuohuisivat ja vuoret vapisisivat niiden mahtavuudesta, selaa. Virta haaroinen ilahduttaa Jumalan kaupunkia, korkeimman asuntojen pyhää paikkaa. Jumala on sen keskellä, se ei horju. Jumala auttaa sitä aamun koitteessa. Kansat metelöivät, valtakunnat horjuvat, hänen äänensä kuuluu ja maa järkkyy. Herra Sebaot on meidän kanssamme. Jaakobin Jumala on meidän linnamme. Sela. Tulkaa ja katsokaa Herran töitä, hänen joka tekee hämmästyttäviä tekoja maan päällä. Hän lopettaa sodat maan ääriä myötön. Hän särkee jousen, taittaa keihään ja polttaa sotavaunut tulessa. Laskekaa aseenne ja tietäkää, että minä olen Jumala. Minä olen korkea kansojen keskellä, korkea maan päällä. Herra Sebaot on meidän kanssamme. Jaakobin Jumala on meidän linnamme. Sela. Mä ajattelin, että toi kohta, niin kuin kaikki muutkin Raamatussa, on aina ajankohtaisia. Ja varsinkin nyt, kun varmasti ketään ei varmaan voinut välttyä tämän päivän tai ylipäätään viime päivien uutisilta maailmalla, niin aiheuttaa varmasti kaikissa meissä semmoista edes semmoista pientä huolta tai kauhua tai pelkoa. Ja ainakin tuossa itse, kun torstaina töistä kävelin kotio, niin kun oli kuullut, mitä aamulla oli tapahtunut tai alkanut tapahtumaan, niin mä vaan mietiskelin sitä asiaa silleen, että päässä vaan kaikki ihan sekavina. Mutta sitten samaan aikaan ihan hetkeen myöhemmin siinä sitten loppumatkasta, niin tuli yhtäkkiä sitten semmoinen, että hetkonen, että mitä mä niin oikeasti pelkään. Että eihän tässä ole oikeasti meillä uskovilla aihetta pelkoon. Että tässä nyt niin näkyy se, että missä meidän niin tämä turva on. Että me ei voida turvata mihinkään maanpäälliseen. Kaikkialla on jotain niin ihan millä tahansa rintamalla erilaiset ideologiat tulee ja kaikki nämä päiviräsäsen asiat ja uskovat on eri puolilla maailmaa ahtaalla ja sitten sota-asiat ja sitten kaikki sairausasiat, niin kuin koronat ja kaikki tämmöiset. Niin meidän pitäisi jotenkin niin kuin nostaa pää ja huomata, että me ei voida turvata tähän maanpäälliseen. Ja niin kuin ajattelin silleen, että nyt jos koskaan on niin kuin sellainen aika, kun me voitaisiin loistaa sitä Jumalan rakkautta ympärillä. Koska kaikki on niin kuin nyt niin sekaisin ja ihmiset on oikeasti tosi masentuneita ja mielenterveys, kaikki tilastot nousee ja psykiatriat on kuormittuneita. Ja näin, niin nyt olisi niin kuin muista hetki meidän niin kuin herätä tämmöisestä, kun niin kuin ajattelen silleen, joskus luin semmoista artikkelia tämmöisestä niin sanotusta hengellisestä uneliaisuudesta, että miten me länsimaissa ollaan vuosien saatossa menty semmoiseen hengellisen uneliaisuuden tilaan. Niin mä uskon, että tässäkin Jumala herättelee meitä pois siitä mukavuuden tunteesta. Kun me ollaan vaan nähty ympärillä Lähi-itään ja
Entuudestaan esimerkiksi just Lähi-Itä on ollut hyvä esimerkki, että miten siellä on kristityillä tilanne ja miten on ahtaalla ja niitä metsästetään ovelta ovelle ja näin poispäin. Meillä on ollut aina vaan silleen kaikki hyvin, niin sanotusti hyvin, että ei ole mitään fyysistä uhkaa ollut. Niin mä uskon, että Jumalalla on tässä kaikki käsissä, niin kuin aina ollutkin ja tulee olemaan. Että meidän ei tarvitse pelätä sitä ja meidän vaan pitäisi oikeasti nostaa pää ja alkaa rukoilemaan enemmän. Just nyt tämmöisenä aikana oikeasti, kun ajatellaan kristittyjen yhteyttä, me tarvitaan toinen toisiimme. Me tarvitaan kristittyjen yhteyttä. Me ei voida paeta yksikseen jonnekin eristyksiin. Ja esimerkiksi just toi, no tilanne toki nyt tuo Ukrainassa on just semmoinen, että me voidaan olla kiitollisia toki tästä nyt, kun me voidaan kokoontua täällä, mutta tällä hetkellä välttämättä Ukrainan kristityille ei ole todellakaan samaa tilannetta, todellakaan ainakaan turvallisesti. Rukoillaan heidän puolestaan ja me ollaan kiitollisia meidän niin kutsutusta vapaudesta ainakin vielä kokoontua. Ja otetaan se tosissaan tämmöisillä ajatuksilla. Ajattelin vähän sanoa. Seuraavaksi sitten Timo Juntunen voisi tulla sitten. Kaksi laulua eka. Ja sitten Timo Juntunen tulee sitten puhumaan, mitä hänellä on sydämellään. Ja varmaan sitten myös rukoilee siinä saarnan loppuun. Kaltereiden takaa kasvot ihmisen nään. Itkutyrmän onkaloista kaikuu pimeään, ja rauhattoman unensa hän nukkuu. Kuka huomispäivän jälleen takaisin tois? Ihmisarvo myydään tänään halvalla pois, ja avun huudot kyynelkaa sun lasittunein silmin äiti etsii lapsiaan. Häneltä on sota kaiken vienyt mukanaan. Ja miehensä hän kaatuneen kuuli. Kädet, joiden luoja kerran käski rakastaa, levittävät vihaa aiheuttavat raunioissa vaikeroi tuuli. Ja hän on pyyhkivä kaikki kyyneleet teidän silmistään. Eikä kuolemaa ole enää oleva, eikä itkua, eikä parkua, eikä kipua ole enää oleva. Sillä kaikki entinen on mennyt. Lapsi seisoo tyhjä kuppi kädessään. Siinä kaikki eväät, jotka hän sai elämään. Ja aurinko laskeutuu hiljaa. Ehkä ensi vuonna jälleen sateita on. Ehkä ensi vuonna ruoho peittää aavikon. Ehkä ensi vuonna saamme viljaa. Ja hän on pyyhkivä kaikki kyyneleet heidän silmistään. Eikä kuolemaa ole enää oleva, eikä itkua, eikä parkua, eikä kipua ole enää oleva. Sillä kaikki entinen on mennyt. Hän on pyyhkivä kaikki kyyneleet heidän silmistään. Eikä nälkää ole enää oleva, eikä janoa, eikä sotia, eikä vihaa ole enää oleva. Sillä kaikki entinen on mennyt.
siviilläsi. Sulje muut kätesi valtavaan, meripauha myrsky raivoa. Yleisemmä kanssas nousta saan, olet Herra yllä tulvien, tiedän nyt sen on hiljaa. Turvaudun vain Kristukseen, rauhan saan, kun tunnen voimansa. Meripauha myrsky raivoa, yleisen mä kanssas nousta saan. Olet Herra yllä tulvien, tiedän nyt sen on hiljaa vaan. Meripauha myrsky raivoa, yleisen mä kanssas nousta saan. Olet Herra yllä tulvien, tiedän nyt sen on hiljaa vaan. Jumalan armoa ja rauhaa meille kaikille. Tuossa oikein ihmettelin näitä laulujen ja tämän veljen aloitussanoja, että kuinka ne ovat linjassa sen ajatuksen kanssa, jota nyt aion tuoda esille. Että kyllä kaikki kerran järjestyy. Poliisikin sanoi kerran, kun putkaan pisti, että kyllä aamulla palikat ovat eri järjestyksessä, kun aamulla heräät täältä. Ja niin se on, että kun me kerran heräämme tästä unesta, missä nyt elämme, synnin untahan tämä ympäröivä maailma on, niin kun me saamme herätä siihen uuteen päivään, jonka kerran saamme kohdata, niin palikat ovat todellakin eri järjestyksessä kuin ne tänä päivänä täällä ovat. Ja ihan tähän aluksi Juudan kirjeestä. Tämä tuli erään kerran rukouskokouksessa esille, enkä ole sitä ajatuksesta irti päässyt, niin siitä muutama ajatus jakeesta 3. Rakkaani, kun minulla on ollut harras halu kirjoittaa teille yhteisestä pelastuksestamme, tuli minulle pakko kirjoittaa ja kehoittaa teitä kilvoittelemaan sen uskon puolesta, joka kerta kaikkiaan on pyhille annettu. Sillä teidän keskuuteenne on pujahtanut eräitä ihmisiä, joiden jo aikoja sitten on kirjoitettu tulevan tähän tuomioon. Jumalattomia, jotka kääntävät meidän Jumalamme armon irstaudeksi ja kieltävät meidän ainoan valtiamme ja Herramme Jeesuksen Kristuksen. Ja täällä jakeessa 6 sanotaan myöskin näin, että te enkelitkään eivät säästyneet siltä kohtalolta, joka oli ja on tänäkin päivänä tottelemattomien kohtalo kerran. Silloin kun me kerran saamme marssia sen iankaikkisen Jumalan valtaistuimen eteen, siellä jossa avataan ne kirjat. Mutta silloin Jumala suokoon, että meidän kaikkien omat palikkamme olisivat siinä järjestyksessä, että saisimme matkata siihen Jeesuksen osoittamaan suuntaan iankaikkisen elämän portista sisälle. Ja täällä alhaalla me voimme tehdä kyllä siihen jo ihan ratkaisevan valinnan omassa henkilökohtaisessa elämässämme ja vaelluksessa. Sen Jumala lupasi, me on luvannut ihmiselle, lupasi jo paratiisissa. Siellä sai jo valita ihan alun alkaenkin, että onko Jumalalle kuulijainen vai eikö ole kuulijainen. Teidän joukkonne on pujahtanut eräitä, tässä sanotaan.
Ja joku ehkä nyt ajattelee, että tarkoitan meidän kotiseurakuntamme jotakuta ihmistä. En tarkoita yksilöllisesti ketään, mutta tarkoitan meitä kaikkia. Meillä kaikilla on tässä asiassa varmaankin sellainen terve ajattelemisen ja valinnan, harkinnan paikka ja tilanne. Että me valitsemme oikein, että emme ole siinä mielessä pujahtaneita ja vääriin ajatuksiin mukaan lähteneitä. Emme ole lähteneet siihen ajatukseen, niihin ajatuksiin mukaan, joita tänäkin päivänä sielun vihollinen kyllä varmasti syöttää kaikissa tuuteista ja kaikista lähteistä, mitä tässä maailmassa ylipäätään on seurattavana meillä tänäkin päivänä. Hebrealaiskirjeen luvussa 8, siellä jakeessa 7 sanotaan, että jos vanha liitto olisi ollut hyvä, niin ei olisi ollut tarpeen tehdä uutta liittoa. Ja niinhän on, että vanha liitto meidänkin elämässämme, kun olemme uskon saaneet tulla, niin se on kokenut sellaisen katastrofaalisen selvitystilan joutumisen. Mutta meillä on sellainen nimismies tuolla taivaan kotona, joka selvittää kyllä nämä asiat oikein ja oikealla tavalla. Ja selvittää ne sillä tavalla, että kun me hänen edessänsä olemme ja tunnustamme olevamme konkurssissa, selvitystilassa, niin me saamme jo täällä maan päällä kokea sitä iankaikkista Jumalan antamaa rauhaa, jota vain hän voi antaa tämän myrskyävän ja myllertävän ajan keskellä. Me tarvitsemme uudistusta ja sellaista uutta voimaa ja taivaallista Pyhän Hengen läsnäoloa ihan jatkuvasti. Ei riitä se, että kerran olemme saaneet kokea sitä, että Jumala on armossaan omaksensa ottanut sovin ja olemme ymmärtäneet sen, että Jeesus on sovittanut meidän jokaisen asiamme rikkomuksemme ristillä. Ei riitä se, että me siihen uskomme ja sen jälkeen sitten eläisimme ikään kuin iankaikkisesti pelastettuina riippumatta siitä, millä tavalla seurakunnassa elämme ja millä tavalla omassa elämässämme elämme. Meillä on taistelu kaiken aikaa sieluvihollisen hyökkäyksiä vastaan ja nimenomaan vihollinen pyrkii hyökkäämään seurakunnan kautta yksilöihmisen elämään. Teidän joukkonne on pujahtanut tässä Juuda Jeesuksen veli tai velipuoli hänhän oli, niin jo kirjeessään kirjoittaa. Ja meidän on varjeltava oman seurakuntamme ja ennen kaikkea oma elämämme ja oman seurakuntamme kanssa matkaajiemme sillä tavalla, oikealla tavalla. Ei pyrkien etsimään sitä, mitä joku on väärin tehnyt, ei pyrkien etsimään, että saamme nostaa sormemme ja osoittaa, että tuossa sinulla on korjaamisen paikka vaelluksessasi. Ei sillä tavalla, vaan sillä rakkaudella, jonka me kaikki olemme saaneet omaan elämäämme Pyhän Hengen kautta, jonka Jeesus lupasi ja on lähettänyt tähän maailmaan jokaisen omansa elämän suojelemiseksi ja varjelemiseksi. Pidetään rakkaat ystävät siitä kiinni niin tiukasti, että se pysyy meissä vankkumattomana ajatuksena, ajatuksissa ja myöskin tekemisissä sanojemme ja tekemistemme kautta. Ja täällä jakeessa 4 sanotaan, että jo aikoja sitten on kirjoitettu tulevan tähän tuomioon nämä hyökkääjät ja nämä, jotka väärin toimivat. Ja tässä nimenomaisesta kohdasta on eräässä Raamatun selitysteoksessa Noobumissa viitattu, että tämä on viittaus siihen Korahin aikaan, toisen Mooseksen kirjan, neljännen Mooseksen kirjan luku 16.
Että tässä on viittaus siihen, että on aikoja sitten on tapahtunut sellaisia asioita, että tottelemattomuus johtaa kerran siihen tuomioon, jonka kerran Jumala tuomitsee niin ankaralla tavalla, että me emme varmaankaan halua olla siinä tuomittujen osassa, vaan vapautettujen osassa. Kristuksen verellä vapautettujen osassa me saamme olla ja meillä on siihen oikeus valita tänä päivänä. Ja kyllä nämä hyökkäjät monta kertaa ovat tekevinään ikään kuin korjausliikkeitä. Kyllä maailma ikään kuin pyrkii korjaamaan myöskin meidän elämämme valintoja. Pyrkii korjaamaan niitä sillä tavalla, että se mihin te nyt uskotte, niin se ei ole oikea, vaan olemassa vielä parempi vaihtoehto. Tässä jo Päivi Räsäsestä oli äsken viittaus siitä, että kuinka hän on valinnut sen tien ja kuinka hän on saanut vastustusta tähän päivään saakka ja varmasti saa vastustusta aina. Se on vain sellainen iso näkyvä asia, jonka me näemme, mutta niin on meidän jokaisen henkilökohtaisessa elämässä. Vihollinen pyrkii tekemään tyhjäksi sen omaisuuden, sen taivaallisen Pyhän Hengen omaisuuden, jonka Herra on meille antanut. Pyrkii tekemään ja turhentamaan sen todellisen vaikutuksen ja sen mahdollisuudet. Mooses peitti kasvonsa tultuvan alas kirkastusvuorelta. Toinen Mooseksen kirja, siellä jakeessa 34 luku taitaa olla. Peitti kasvonsa, ettei se kirkkaus, jonka hän oli Jumalan kohtaamisen jälkeen saanut omaan elämäänsä, ettei se ikään kuin näkyisi niille, jotka olivat siellä tehneet niitä asioita, mitä olivat tehneet. Jotenkin ajattelin, että tänä päivänä nämä hyökkääjät ikään kuin myöskin peittävät kasvonsa. Ei sen takia, että he kirkkauttansa peittäisivät, vaan peittäisivät sen oman ajatusmaailmansa, mitä he pyrkivät tuomaan esille ja meidän keskuuteemme. Sen maailmallisen hengen pyrkivät peittämään. Nämä hyökkäjät tekevät kyllä sitä hyvinkin tehokkaasti ja monella tavalla. Meillä varmasti kotona kaikilla on peili. Ja omassa kodissammekin on peili eteisessä. Ja kun me siitä lähdemme kotoa, niin me katsomme, että kaikki on suurin piirtein kunnossa. Ja kun palaamme, niin katsomme, niin näemme siitä oman kuvamme. Mutta olisiko kuitenkin parempi ajatella niin ja suhtauduttava niin, että me näkisimme ennen kaikkea, kun lähdemme kotoa tämän maailman ihmisten keskuuteen, niin näkisimme sitä peilistä ikään kuin Jeesuksen lähettilään. Ei sitä minä, lihan vallassa vaeltavaa monta kertaa ja lihallisilla ajatuksilla ruokittua, vaan näkisimme ikään kuin Jeesuksen lähettilään sinne, minne me menemme. Että meillä olisi jotakin sellaista annettavaa, mitä ihmiset tässä maailmassa tänä päivänä totisesti kaipaavat. Jeesus sanoi Matteuksen evankeliumin luku 26 ja 38, että olkaa tässä ja valvokaa minun kanssani. Valvokaa minun kanssani. Ja että ei kävisi sillä tavalla niin kuin Juudakselle kävi, ettei kävisi sillä tavalla niin kuin monelle muulle on käynyt, jotka ovat lakanneet valvomasta Jeesuksen kanssa. Valvotaan me jokainen, jotka kuulolla olemme ja kenties kuulettekin tätä, niin valvotaan oma elämämme Jeesuksen vieressä hänen kansansa valvoen. Että hän ei tapaisi meitä tullessaan nukkumasta, että lampuistamme olisi öljy loppunut ja pimeys olisi vallannut oman mielen meidän elämämme.
Kyllä Herra meille varmasti öljyä lampuihimme tarvittavan määrän ihan jatkuvasti antaa, kun me sitä häneltä anomme, kun olemme sen taivaallisen sen öljylähteen ulottuvilla. Yhtenäisyyttä ja yhtä päättäväisyyttä Jumalan seurakunta kyllä tänä päivänä tarvitsee. Me tarvitsemme sitä yhteishenkeä, sitä henkeä, mikä meillä on, minkä me olemme saaneet Jumalalta. Tästä on hieno sellainen maallinen esimerkki, Suomen jääkiekon maajoukkue. Siellähän tuli kultaa. Mutta miten tämä joukkue oli koottu? Se oli koottu eri seurassa pelanneista henkilöistä. Sellaiset henkilöt, jotka olivat katsottu arvollisiksi tähän joukkueeseen tulemaan pelaamaan. Oli katsottu, että ovat tähän soveliaita. Ja siinä kun sitten loppuottelussa, muistatte varmaan, jotka katsoitte ja olette kuulleet siitä, kun kiekkoa siirreltiin tuota pelaajalta pelaajalle kohti vihollisen maalia, niin ei siinä varmasti ajatellut tämä mailalla kiekkoa ohjaileva kaveri, että enhän minä tuolle syödä. Se on naapurin seurakunnassa ollut ja se on minut monta kertaa kampittanut. En syötä sille, tälle kaverille, vaan minä syötänkin tuonne. No silloinhan tietysti syöttö olisi voinut mennä aivan harha teille. Ja se kaveri, tämä kiekon kuljettaja näki, että se on siinä suhteessa tuonne maaliin saadakseen sen kiekon, että se sinne sen kenties saa, niin pitääkin syöttää sille niin sanotusti viholliselle, eli sen minut aiemmin taklanneelle henkilölle, kun olemme nyt yhdessä joukkueessa. Ja niin me, rakkaat ystävät, olemme tulleet tähän joukkueeseen, jossa me nyt olemme tässä seurakunnassa eri tilanteista. On ollut kenties jonkinlaista sanaharkkaa ja ajatuksia toinen toistamme kohtaan, että kun se on tuommoinen ja tuommoinen ja kun se minulle kerran sanoi sillä tavalla ja niin pahasti, että tuota on kyllä vaikea sietää, vaikka se onkin tuossa naapuripenkissä istumassa seurakunnassa. Että sen puolesta on vaikea rukoilla. Sitä on vaikea kantaa Jumalan eteen, kun se minulle teki tuolla tavalla. Ja sehän nyt ei suinkaan ole Jumalan seurakunnan kunnassa olevien ihmisten toimintatapaa millään tavalla. Kerran saukkoaavalla eräs vanha evankelista lauloi sellaista laulua, että jonkun kiusauksen joskus ehkä voitin, synnin orjaksi mä silti jäin. Jäi orjaksi, mutta sitten laulu jatkuu, että kunnes kohtasin Jeesuksen. Ja niinhän se on meillä tänäkin päivänä, että kun me itse yritämme karsia elämästämme niitä asioita, jotka eivät ole Pyhän Hengen ilmoittamalla tavalla linjassa sen tien varrella, jota me saamme matkata taivaan kotiin, niin onhan siinä tekemistä, että me saamme sen ajatuksen siihen oman ajatusmaailmaamme iskostetuksi, että kunnes kohtaan Jeesuksen. Että ne kiusaukset, joita me olemme kenties omassa inhimillisessä elämässämme voittaneet, niin ne ovat vain tätä aikaa varten voitettuja kiusauksia. Mutta kun kohtaamme todellakin Jeesuksen, niin me saamme kaikki sillä tavalla oikein tukkukaupan tavalla anteeksi kaikki syntimme ja tekomme, kun me häneltä niitä pyydämme. Raamattua on luettava ikään kuin, niin kuin pieni lapsi lukee aapista. Ei sillä tavalla, että äkkiä sivuja käännellen lukea paljon ja pitkälti, että kuinka minä osaan täältä jo niin ja niin paljon ulkoa ja olen oppinut lukemaan. Mutta
kun lapsi alkaa lukemaan aapista, niin hän alkaa miettimään jo siinä tilanteessa, että mitä hän tuo kirjain, mikä hän tuo kirjain oikein on, mitä se kertoo minulle tuo sana, mitä tuo lause kertoo, millä tavalla tuo kertomus tuosta rakentuu kaiken aikaa kirjain kirjaimelta sana sanalta. Ja ei Raamatustakaan voi ottaa mitään erillisiä mieluisia, minulle mieluisia jakeita irti ja alkaa niitä viljelemään ja niissä elämään. Vaan kyllä Jumala on meille antanut sellaisen yhtäläisen sanan Raamatun, jossa jokainen asia, jokainen lause, jokainen jae, se suuntaa kohti sitä ikuista päämäärää, sen aapisen oppimista, Raamatun oppimista kokonaisvaltaisesti. Ja silloin se vasta ruokkii meitä oikein todella, ja me saamme huomata. Se on muuten ihme juttu, että kun Raamatusta jonkun jakeen tai jonkin asian omaksumme, niin se tuntuu itsestään selvältä, että no niinhän se on. Onpa hyvä, kun minä tämän asian tajusin. Mutta kun seuraavan kerran sen saman jakeen otat esille tai sen saman asian, niin se kertookin sinulle ja minulle aivan eri tavalla Jumalan sanaa meidän elämäämme lohdutukseksi, ohjaukseksi. Ja olemme ikään kuin ajattelemme, että olinpa tyhmä, kun en tuota vielä eilen päivänä, kun saman kohdan luin, niin en huomannut, enkä tullut ajatelleeksi. Jumalan sana uudistuu jatkuvasti meidän elämässämme ja uudistaa meidän elämäämme, kun me etsimme sieltä iankaikkista totuutta. Ei tätä aikaa varten vietettävän elämän ohjeita, toki niitäkin, mutta kuitenkin se, että kaiken suuntana ja kaiken nuoren kärkenä on iankaikkinen elämä. Ja sen takia Raamatun sana on niin äärettömän rikas, se on niin äärettömän monipuolinen ja samat asiat käy meidän elämämme vaikeuksiin. Olipa ne minkälaisia vaikeuksia minä päivänä tahansa, niin Jumala voi nostaa ja ikään kuin osoittaa sieltä Pyhän Hengen kautta, että tällä tavalla tänä päivänä sinä saat tästä jakeesta avun oman elämääsi. On tietysti hyvä, että Raamattua osaa ulkoa ja tietää, että missä kohtia mikin jae on. Minulle se on kyllä suorastaan sanoa, että hebreaa. Minun muistini on niin paljon vajavainen, että jos jotakin Raamatun jaetta alkaisi muistelemaan, että missäköhän Mooseksen kirjassa nyt mahtaa ollakaan tuo ja tuon ajatuksen juuret Raamatussa. Niin täällä alkaa hammanrattaat kyllä tyhjää pyörimään, nimittäin loppuu öljy. Jeesus sanoi, että minä olen teissä, että tekin olisitte minussa. Ja tämä on Raamatun yksi sellaisia keskeisiä ajatuksia, että Jeesus todellakin on meissä Pyhän Hengen kautta. Hän on meissä ja me saamme olla hänen kansansa jokaisena päivänä elämämme loppuun asti. Että tekin olisitte minussa, tämä sana nimenomaan, että me olisimme Jeesuksessa, Kristuksessa. Emme tästä maailmasta riippuvissa asioissa kiinni, vaan Jeesuksessa, Kristuksessa, hänen vaipassaan riippuen, niin kuin sekin sairas nainen sille, mistä Raamatussa kerrotaan, kunpa saisin koskettaa edes hänen vaipansa, hänen vaatettansa, niin tapahtuisi ihme ja tapahtui ihme. Eikä ne ihmeet olleet vain sen aikaisia tapahtumia, kun me niitä Raamatusta luemme, vaan tällaiset ihmeet tapahtuvat tänä päivänä vielä. Mutta siinä on se yksi mutta. On oltava elävä usko
Pyhän Hengen osallisuus sisimmässä. On uskottava, tiedettävä, että Jumala on sama kuin se oli silloin, kun Jumala ohjasi Moosesta pois Egyptin maassa nuhteidenkin ja kovienkin sanojen kautta, mutta ohjasi kuitenkin siihen päämäärään. Ja niin tänä päivänäkin me saamme tietää, että kun olemme oikean auraan, elämän auraan kätemme iskeneet kiinni, niin sen auran vetäjänä, kun on Jeesus Kristus, niin kerran me saamme olla sen oman elämämme vaun päässä ja siellä odottaa iankaikkinen elämä. Että tekin olisitte siellä, missä minä olen. Ja ei monisanaisuus kylläkään tässä ajassa pelasta, vaikka kuinka olisimme kaunopuheisia ja tietäisimme kieliopin vinkkuroita, vaikka kuinka hyvin, mutta jos puuttuu usko Jeesukseen, niin monisanaisuus ei pelasta, eikä suuri tietomäärä, vaikka jollakulla niin varmasti monillakin on jonkin verran ymmärtävämpi ja tarttuvampi aivokoppa kuin meikäläisellä. Ja ajatellaanpa sitä, että joskus puhutaan, että on ikään kuin halleluja hiprakka. Kyllä halleluja hiprakka on hyvä asia, kunhan se lähtee siitä, että Pyhä Henki sen saa aikaan, että Pyhä Henki vaikuttaa sen hyvän olon tunteen ja sen, joka purkaantuu oikein iloisella tavalla sinne, missä me vaellamme, esimerkkinä niille, joilta puuttuu ilo. Kyllä tämä maailma iloa tarjoaa, niin kuin tuossa äsken mainitsin, että poliisikin sanoi, että palikat on Timo aamulla ihan hyvässä eri järjestyksessä kuin tänä iltana, niin kyllä sieltä sitä iloa etsitään monta kertaa ja se on niin tuttua hommaa, että olen tälläkin kylällä monille ihmisille sanonut, että ei kannata sitä iloa etsiä, että se hiprakka kyllä loppuu hyvinkin nopeasti, se inhimillisesti hankittu. Mutta se hiprakka, minkä Jumalan Pyhän Hengen osallisuus saa aikaan, niin se hiprakka kyllä kestää taivaan kotiin saakka. Ja se hiprakka ei todellakaan lähde minun sielun maailmasta, vaan siitä Pyhän Hengen vaikutuksesta, jonka Herra meille kaikille haluaa ja tahtoo antaa. Jeesus kantoi kaikki epäonnistumisemme ja hän antoi meille elämän. Turussa kerran oli eräs epätoivoinen mies mennyt kyselemään poliisilta elämäänsä, kun oli ollut vaikeuksia, niin jonkinlaista apua. No, tämä poliisisetä oli sitten ymmärtänyt, että mistä kuitenkin on kysymys, ja oli sanonut, että menepäs tuohon Puistokadun helluntaiseurakuntaan, nimittäin sen poliisiaseman vieressä Turussa, monet sen tietävät. Kävelepäs sinne ja etsi sieltä tuohon tuskaasi lohdutusta. Ja tuo mies oli kävellyt helluntaiseurakunnan ovesta sisälle ja saanut uuden elämän siellä. Ei sieltä poliisiasemalta, josta hän sitä alun perin meni kyselemään maallisista lähteistä. Tällaista hiprakkaa minä soisin kyllä meille kaikille. Ja vaikka Jeesuksesta sanotaan Markuksen evankeliumissa, että hän on vain rakentajan poika, jonka me tunnemme ja hänen veljensäkin me tunnemme, niin kyllähän se niin on, että kun me opimme tuntemaan Jeesuksen oikealla tavalla, toki oikealla tavalla myöskin rakentajana, elämämme rakentajana, niin silloin on elämämme palikat oikeassa järjestyksessä. Ja joskus ajattelemme niin, että onko minun pakko kertoa Jumalalle kaikki epäonnistumiseni. Onko minun aina käännyttävä Jumalan puoleen silloin, kun minä koen epätoivoa ja ahdistusta? Onko minun purettava kaikki taakkani hänelle?
Ei ole pakko, mutta hän tietää jo ennen kuin me sanomme sanakaan omista ongelmistamme. Hän tietää ne jo. Ja hän tulee avuksi silloin, kun me häntä avuksi pyydämme. Ja hän tahtoo, että me kerromme ne hänelle. Me kerromme Jeesukselle sen ahdistuksen ja tuskan, mikä monta kertaa elämäämme vaivaa. Ja näemme, että vaivaa tuolla ulkopuolella. Se vaivaa niin monta ihmistä, sellainen tuska, ja he tarvitsevat lohdutusta. He tarvitsevat sillä tavalla tuon Turun mainitsemani poliisin ohjaus, että me saamme olla ikään kuin tuo poliisi. Ikään kuin. En tiedä, oliko hän uskossa vai ei, todennäköisesti ei, mutta hän tiesi, että mistä tuo ahdistunut saa apua. Ja niin mekin tiedämme, mistä tässä maailmassa ahdistuksen tilassa vaeltavat ihmiset saavat apua. He saavat sitä yksinomaan ja ainoastaan Jeesukselta. Tämä oli aiheena aika vaikea kokea kutoa kokoon, mutta kuitenkin kun se sillä rukouskokouksessa jäi sillä tavalla ajatuksiin, että en päässyt siitä irti. Se oli lenkillä ollessa, niin se oli rukouksissa, se oli aina mielessä se, että me tarvitsemme seurakuntana todella Jeesusta. Ja meidän tehtävämme seurakunnassa on se, että me torjumme kaikki ulkoapäin tulevat hyökkäykset, ne pujahtajat sieltä. Ajattelinkin näin, että olisikohan sellaisessa asiassa minkälaista järkeä, että me pujahtaisimme heidän joukkoonsa. Ja uskon, että meillä on jotakin enemmän annettavaa ja rakentuvia ajatuksia siellä kuin joukkomme kenties pujahtaneilla tai pujahtavilla, jotka tulevat tänne meidänkin seurakuntaan ehkä ja yleensä Jumalan seurakuntiin tekemään tuhotyötään. Niin ollaan me sen verran rakentajan pojan kaltaisia, Jeesuksen kaltaisia, että menemme ja rakennamme heidän elämäänsä sellaista uutta temppeliä, sisäistä temppeliä, josta he löytävät todella sellaisen rauhan ja sellaisen uuden elämän, jota he tarvitsevat. Rakennetaan sitä putkistoa joka johtaa puhdasta ja oikeata vettä. Kerran uudessa kaupungissa tuli mieleen. Siellä oli ollut putkiremontti meneillään ja samassa kaivannossa kulkivat sitten tuo likavesi ja myöskin puhtaan veden johtimet, putket. Niin siinä käveli eräs mies sen kaivannon ohi ja katsoi sinne kaivantoon ja sanoi, että pojat, tarkkana montussa, ettei mene putket ristiin. Ja niin on myöskin meillä monta kertaa varmasti aihetta miettiä, että ollaan tarkkana kaikessa siitä, mitä me itseemme saamme ja tahdomme ottaa Jumalan sanasta. Nimenomaan Jumalan sanasta, eikä siitä likavesi viemäristä, joka pyrkii likaamaan sen puhtaan evankeliumin, johon me olemme saaneet tulla tutustumaan ja tulla siitä osalliseksi. Jumalasta voi kyllä puhua niin kuin joulupukista, tietää, ettei se ole totta, mutta puhua kuitenkin. Tai niin kuin Amerikan presidentistä esimerkiksi. Me kyllä tiedämme, että hän on siellä ja hänestä me voimme puhua, koska tiedämme, että se on totta. Aivan samalla tavalla kuin me puhumme Jeesuksesta, niin me tiedämme, että me puhumme sellaisesta persoonasta, joka on todella olemassa. Joka vaikuttaa tänä päivänä vielä meidän jokaisen elämään, jos me avaamme sydämemme ja kun me avaamme, niin haluan uskoa sydämemme sille taivaalliselle, taivaan läsnäololle, jonka me saamme kyllä kokea.
Ja Raamatussa sanotaan myöskin hebrealaiskirjassa, että älkää jättäkö omaa seurakuntanne kokousta, se tuli tässä alussakin jo esille. Ja niin on, että jos me alamme etsimään sitä oikeaa tai sitä täydellistä seurakuntaa, niin löytymättähän se kyllä jää. Vaan rakennetaan rakentajina, niin kuin Jeesus oli rakentaja, rakennetaan kotiseurakuntaamme. Rakennetaan sitä yhteisöä, jossa me olemme. Kerran katselin tuossa kävellessäni kesällä jalkapallokentän ohi, niin siinä oli jalkapalloharjoitukset menossa. Siellä oli sellainen nuorehko mies, hänellä oli sellaisia tuomittaisia lapsia siellä valmennettavana ja jalkapallokoulussa. Ja hän sitten yhtäkkiä vihelsi sen harjoituksen päättyneeksi, että aika tuli täyteen ja sanoi, että täällä oli nyt joukossa muutama villitsijä, jonka mukaan te muutkin lähditte. Te lähditte noiden muutaman villitsijän mukaan ja tämä harjoitus meni pieleen. Mutta seuraavan kerran, kuunnelkaa tarkasti. Seuraavan kerran, kun harjoitukset viikon päästä ovat, niin kaikki saavat palkinnon, jotka kuuntelevat, mitä minä teille tästä jalkapallon pelaamisesta opetan. Esimerkkinä siinä, että kuinka me saamme Jeesuksen opetuksista oppia ja kerran saamme todella palkinnon. Me saamme sen palkinnon, minkä tuokin valmentaja lupasi noille lapsille ja heti tuli hiljaista. Ja uskon kyllä, että seuraavalla viikolla, kun oli jalkapallon harjoitukset, niin nuo nappulat kuuntelivat hyvin tarkkaan, että mitä tuo valmentaja jalkapallon pelaamisesta opetti. Niin Jeesuskin opettaa meitä tänä päivänä vielä vaeltamaan sen pallon perässä, joka kerran osuu maaliin meidänkin toimesta ja meidänkin seuraamana taivaan portista sisälle. Kiitos Herralle sanasta, joka Timon kautta tuli antaa sen puhutella meitä itse kutakin. Seuraavaksi olisi vielä yksi laulu, loppulaulu Karja Soila Salmiselta. Laulakaa siskot, laulakaa veljet. Yö synkkä kohta jo takana on. Herramme mursi kuoleman teljet, vapahtajamme on voittamaton. Nousevan aamun huomisen uuteen, nousevan aamun tehkäämme tie. Nousevan aamun tulevaisuuteen, nousevan aamun hän meidät vie. Iloitkaa sisko, iloitkaa velje, murheet jo kohta ohitse on. Herramme mursi kuoleman teljet, vapahtajamme on voittamaton. Nousevan aamun huomen uuteen, nousevan aamun tehkäämme tien. Nousevan aamun tulevaisuuteen, nousevan aamun hän meidät vie. Lähtekää sisko, lähtekää veljet, tehtävä meille uskottu on. Herramme mursi kuoleman teljet, vapahtajamme on voittamaton. Nousevan aamun huomisen uuteen, nousevan aamun tehkäämme tien. Nousevan aamun tulevaisuuteen, nousevan aamun hän meidät vie. Valvokaa sisko, valvokaa veljet, Jumalan henki kanssamme on. Herramme mursi kuoleman teille.
voittamaton. Nousevaan aamuun, huomisen uuteen, nousevaan aamuun, tehkäämme tien. Nousevaan aamuun, tulevaisuuteen, nousevaan aamuun, hän meidät vie. Näkemi sisko, näkemi veljet, rukouksessa voimamme on. Herramme mursi kuoleman teljet, vapahtajamme on voittamaton. Nousevaan aamuun, huomisen uuteen, nousevaan aamuun, tehkäämme tie. Nousevaan aamuun, tulevaisuuteen, nousevaan aamuun, hän meidät vie. Kiitoksia. Kiitoksia paljon. Nyt on tullut aika lopetella ja kiitoksia, kun olette olleet mukana. Ja Herran Jeesuksen Kristuksen armo, Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen osallisuus olkoon teidän kaikkien kanssa.